1, 2, 3, 4! Morjesta ja rakkaat vaatokarkit. Meillä on täällä tänään vieraana Konsta MC. Tervetuloa Pineapple-kaistan pariin. Juuri näin. No mitäs Konstalle kuuluu tähän maailmantilanteeseen ja muuhun nähden? Hyvä kuuluu, tehdään paljon uutta musaa ja ensi vuonna tulee levy ja Mylly täyttää ensi vuonna 5 vuotta ja tänä vuonna tehdään muutamat keikat ja painotaan levy pihalle sitten poikien kanssa ensi vuonna. Että tää vuosi on kovaa duunia, vähemmän keikkoja, mutta ensi vuonna tehdään keikkoja tämänkin vuoden edestä. Joo, niin kuin pitääkin. Tai niin kuin ajattelee muutenkin, että bändikuviot ja onko teillä muuten miten yleensä, että venyykö teillä aikataulut yleensä ja ainakin omasta kokemuksesta sanoin, että kun pitää äänittää jotain, niin onko teillä yleensä jotain vaikka tiedätkö, julkaisuaikatauluja vai menettekö te vähän silleen on the flow, tiedätkö, tai go with the flow meiningillä? Että Me mennään omalla flowlla. Yleensä me ollaan myöhässä tai ajoissa tai harvemmin ajoissa, mutta enemmän myöhässä, mutta sitten kun on hyvä biisi kasassa ja valmiina, niin sitten me mietitään, että milloin me julkaistaan tämä ja poimitaan parhaimmat mansikat pellosta. Joo. Eli sillä aika niin kuin mennään vaan sillä with the flow yleensä. Että ei ole sellainen, niin kuin, että nyt 2 viikon päästä lähtee kiertueen ja ei. 4 viikon päästä julkaistaan sinkkuja. Ei, kyllä ne on loppuun asti mietitty kuitenkin, mutta silleen hyvällä meiningillä ja että kaikilla hauskaa. Joo. Onko teillä enemmän silleen, että kun sä saatte, niinku, teillä on joku julkaisu tulossa, duunaatteko te niinku ekana biisit valmiiksi ja sitten, niinku, että on tämä julkaisu, mihin nämä tulee, vai lähdettekö te niinku enemmän niinku biisi kerrallaan äänittää? Me tehdään sinkkuja ihan eka silleen vaan, että me julkaistaan sinkkuja ja sitten me etsitään parhaimmat, niin kuin mä sanoin äsken. Sitten vaan tehdään jotain täytebiisejä, mitkä on silleen semi-ok, sitten me laitetaan ne levylle. Niin teillä ei ole sellaista niinku tavoitetta, että nämä kaikki on sellainen vitun bangereita. Että se on niinku, siis on tietenkin, siis niinku on, mutta kyllä sen kuulee niistä biiseistä, että mitkä on levybiisejä, mitkä on vaan niinku isoja biisejä, jotka on sinkkuja. Joo. Tietenkin kaikki on hyviä biisejä. Joo, totta kai. Kaikki lapset on rakkaita. niin, kaikki on paskaa paitsi Kusi. Mehän ollaan Suomen paskin bändi kuitenkin. Niin, ja vihatui. Joo. Mä itse asiassa joskus kelasin sellainen niin omalle bändille, että me voitaisiin olla Suomen tokaksi paskin bändi, jos Mylly on jo paskin bändi. Sitten kun Mylly lopettaa, niin te voitte ottaa meidän pestiin. Voi tehdä tällainen diili. Me voidaan jakaa tämä Nickelback-paikka. Niin, se käy. Joo. Mutta anyway, miten te niinku lähditte, ettekö te kuitenkin ollut silleen, että teillä ei ollut, toi kokoonpano ei ollut ihan alusta asti, vaan teillä oli niinku enemmän DJ-pohjainen, sulla on kuitenkin taustaa räppärinä, niin miten te niinku lähditte ton Myllyn? Siis Mylly oli alunperin tarkoitus olla silleen, kun meillä oli siinä 2 aiempaa jäsentä, että meillä oli DJ, sitten oli toinen MC, joka hoiti sitten enemmän noita melodiapuolia, se oli tarkoitus tässä silleen, että meikä räppää enemmän. Ja sitten Mylly oli hajoamassa siinä kohtaa, kun sitten DJ lähti muihin hommiin ja sitten sit toinen jäbä, meillä oli riita ja sanaharkkaa ja se loppui siihen. Tosin kaikki on selvitetty ja me ollaan hyviä frendejä edelleen. Mutta sitten mä päätin omassa päässä, että okei me lopetetaan ja sitten Mikko soitti mulle, että okei koitetaan vielä kerran uudestaan. Sitten me mentiin Mikko porukoille nauhoittaa Nykälään Haukivuorelle uutta myllytyslevyn ekoi biisejä. Tai emme tiedetty silloin, että me tehdään levy, mutta ne on niitä biisejä. Silloin tuli täällä haisee punk sattuu, kun menettää ja reseptiaineita. Ja sitten me päättiin Mikon kanssa, että me kasataan bändiä uudestaan ja sitten tuli Joonas ja Samuli messiin. Okei, eli onko tämä niinku teidän nykyisen kokoonpanon tavallaan ensimmäinen levy vasta, jonka te viime vuonna julkaisitte tämä Myllytys? Okei. Eli teidän vanhemmat jutut on jotain niinku aiempaa? Joo, ne on niitä aiemman kokoonpanon juttuja. Okei, tästä mä en edes itse tiennyt. Joo. Mun lempparibiisi on aina ollut aihetta niille, mutta se oli vanhempaa matskua. Joo, se on ekan levyn matskua, joo. Joo. Kyllä. Onko mä sitten ihan tämmönen niinku new guy, koska mun mielestä Sekasin on paras biisi teiltä. Se on kyllä omakin lemppari, ehkä uudelta levyltä. Joo. Mä en ole tälleen cool. Mä en ole kuunnellut sen liikaa paljon sitä meikällä on vaan se, että kun siinä biisissä on se niinku self-esteem kierto, niin se on aina bangerein biisi. Äijä old school. Joo. Niin te olette Emergensassakin vissiin Joo, kyllä me pyörähettiin. Sekin oli ihan täysin huumorilla. Me mentiin sinne ja mun tarkoitus Emergensassa oli olla vaan pelkästään juris.
Joo. Ja juures mä olinkin. Joo. Te olitte enemmän kuin me, koska te pääsitte finaaliin asti. Päästiin vaan välieriin. Ja niin, joo. Semifinaalissa mulla meinasi tulla oksennus lavalle ja sitten mä istuin yhden biisin aikana hetken pidätellen oksennusta ja koitin samalla vetää. Mutta onneksi ei tullut oksennusta. Sitten me voitettiin kuitenkin se koko semifinaali. Niin semifinaali, oliko se se, mistä tulitte niinku alempapyörällä? Ei, se oli Se oli finaali. Joo. Siellä me oltiin chanttaamassa myllyä. Joo, se on ihan vitu hyvä. mutta se semifinaali oli paha. Mä olin oikeasti aivan juurissa ja sitten oksu meinasi tulla ja sitten jäi standiin piuhat ja mikit kiinni ja se oli ihan kaaosta, mutta silti yleisö päätti ja me voitettiin. Niin, Ja te me annettiin voititte yleisölle kaikkien sitä, mitä ne sydämessä. haluaa. Ne halus sekoilua, ne halus myllyä, ne saa molemmat. Niin kauan kuin yleisö päätti, te voititte. Jep. Niin, finaalissa varsinkin, että Kääriä momentti. niin kääriä momentti, että Sori yleisö voittajille. halusi, että Mylly on voittaja. niin Mylly on voittaja aina. En kerro Ainakin meidän nimiä. sydämessä. Kansan Cheers. sydän. Joo. Anyway, ennen kuin sä oot ruvennut myllyä duunaa, niin sä kuitenkin duunasit niinku räppiä. Että niinku tavallaan mistä sun lähti toi kaikki musiikki. Siis musiikki lähti joskus 2012 vuonna. Tein räppiä ja tollaista ja sitten siinä omaksi iloksi tein musaa ja tein jotain nuorisokoulukeikkoja ja sitten jaoin postiin. Jumanuta. Joo, jaoin postiin ja postirahoilla sitten ostin musakamat ja kaikki ja sitten tein musaa ja sitten mä tutustuin jengiin ja sitten tehtiin Helsingin Nutallekin jopa keikkaa ja sitten Oliko kenties Arabian nuta? oli Arabian Nuta. Joo. Vanha klassi. Kyllä, terkut Arabian Nutalle ja Joo. Siellä Aarolle, Edi-pullot laulaa. Ilarille. Tapi siellä vieläkin duunaa keikkoja. Vitun kova. Niin. Mutta joo, sitten hommat lähti yhtäkkiä isoksi ja mä sain 18-vuotiaana levytyssopimuksen Sony Music Finlandin kanssa. Se oli iso juttu ja sitten me tehtiin Sonylle musaa hetken ja sitten se loppui ja sitten mä lähdin omille teille. Mutta mä menestyin omilla teillä paremmin kuin Sonylla. Niin sä joskus sanoit, että sä et niin digännyt sitä niinku levylafkameininkiä, että sä jotenkin digaat enemmän sitä, että niinku pääsee enemmän omaa settiä duunaa, että mikä sulla tavallaan sit johti tähän, että sulla tavallaan oli se diili, mistä kaikki haaveilee, mutta sitten kuitenkin. Joo, siis mulla oli kaikki mistä muut haaveilee, mutta se ei ehkä kuitenkaan ollut se juttu, mitä mä kaipasin loppujen lopuksi, koska enemmän mä oon aina ollut itsenäinen musan tekijä ja haluan tehdä vaan sellaisten tyyppien kanssa musaa, ketä oikeasti ympärillä hiffaa myös mun meininkiä ja on siinä meiningissä mukana koko ajan. Niin, tuntuuko se siltä, että se niinku, tavallaan sulle asetettiin niinku sellaiset raamit, mihin sun pitää mennä? Että se niinku riisti tavallaan vapautta vai oliko se vaan muuten vaan, että se et vaan niinku... Ei siinä ollut raameja eikä mitään, että se ei vaan kolahtanut mulle sitten loppujen lopuksi tarpeeksi kovaa. Joo. Mä en tykkää käydä studioissa, isoissa studioissa tekee musaa. Mä oon se tyyppi, joka tekee himassa musaa. Niin, että se niinku settingi on sulle se juttu, että sä tykkäät niinku just niinku himassa äänittää, eikä Joo. ei mitään sellaista. Yksin niinku, tehdä. Joo. Se on kyllä. No sen takia mulla on tää studio itselläkin, että mä voin täällä itse tehdä kaikkea. Ei tarvii niinku. Toki tää on asia erikseen, että tuolla tikitti kello, että piti olla tiettyä aikaa sitten valmiina silleen, mutta Vaikuttiko se sitten jotenkin siihen niinku musiikin laatuun? En mä tiedä, tartu vaan tuohon, niin kuin sanot, että ei kello se, tikittää, ei se laatukat vaikuttanut, mutta en mä tiedä, jotenkin se ei vaan ollut mun juttu. Tai tiedätkö silleen, että jotkut tykkää suklaasta, jotkut ei. Jotkut tykkää vaahtokarkeasta, jotkut ei. Joo. Tai silleen, tiedättekö mitä mä meinaan? Se ei niinku vaan ollut mua varten. Mutta kiitos kuitenkin Sonille ja niille, ketä oli messissä, että mä sain diili. Me tehtiin hyvää musaa kuitenkin. Siellä on kuitenkin tullut biisi Kemuro Aksimin kanssa ollaan tehty. Ja... Joo. Se on kyllä on hyvin ollut kyllä niinku varaa valita niin sanotusti, että se on aika niinku hyvä. Sitten me tosi tehtiin harva Stigin lontava kanssa yksi biisi ja Joo. myöhemmin sitten meillä jatkuikin Stigin kanssa yhteistyö. Joo. Niin mä vähän niinku muistelin, että sulla olisi joku kääriästorikin, mikä voisi ehkä olla. Joo, siis kärjestä ollaan jauhuttu paljon tässä, niin, Niin. mennään nyt vielä 3. tai 4. kerran kääriä. niin. Siis silloin kun mä sain Sonille diilin, niin tutustuin sitten Kääriä ja Jereen ja sitten sovittiin, että nähtäisiin ja tehtäisiin jotain kimppakeikkoja joskus. Ja mulla oli tulossa Mikkeliin keikko, sitten mä kysyin, että hei, haluatko tulla lämpää meikään? Sitten se oli silleen, että joo, että voisi tulla vetää keikan.
keikan niinku meikän kanssa. Mä olin että joo, että se on niinku hyvä meininki, että se natsaa. Ja sit se tuli vetää keikan aikana, me vedettiin 3 vai 4 biisiä. Siellä oli kello 2-3, koppi tulee, mitäs kaikkea oli, jotain tollaista, mitkä oli silloin isoja biisejä. Aika hauska story kyllä. Me mentiin mun mutsikämpille ja dokattiin siellä Kääriän kanssa loppuun. Joo. Meidän pitää pitää Kääriä tänne seuraavaksi. Joo. Kuulla toinen puoli story. Kääriän jakso, joo. Mitä sanoit sä, että sä pyysit, että Kääriä lämpää sua? Joo, tai siis silleen, se oli tarkoitus. Se oli tarkoitus silloin, joo. Joo. Sitten me ajateltiin, että okei. Aika mindfuck sillä että kun miettii, että millainen stara se nykyään. Niin sitten me ajateltiin, että okei, että ei kuitenkaan mitään lämpäreitä loppujen lopuksi. Sitten se vaan veti meidän keikan aikana 3 biisiä, me tuplattiin. Ja... Joo. Tämä on vähän sama, kun mä olin katsoa Simple Plania vajaa vuosikymmen sitten, ja siellä on joku tämmöinen Never Heard bändi nimeltä Blind Channel, ja sinne niinku skulaa siellä. Joo. Mä olin silleen, että tästä miksauksesta ei saa mitään selvää. No se tietenkin johtui siitä, että me oltiin jossain siellä kaljatiskillä koko ajan, eikä edes jaksettu mennä mihinkään eturiin, ja silleen, mikä vittu Blind Channel. Niin, ja nyt se on sitten taas joku niinku, vissi aika iso bändi. Ei kyllä kuuntele, niin ei mitään hajua, että onko se oikeasti iso bändi. Sua. Kai sä usko tiedät, että Blind Channel oli pari vuotta ennen Kääriä Euroviisuissa. Joo, ei kauheasti muistunut mieleen. Niinkin paljon näitä seuraa, että niin kuin muusikkona pitäisi varmaan tietää. Mutta joo, tuossa on käynyt kaikkea tuollaista hassua välillä. Joo. Sä oot vissiin aikamoinen ruokakulinaari. Kyllä mä tykkään tehdä ruokaa. Joo, tuli vaan mieleen. Eikö nää? Joo. Maistuu hyvä ruoka kyllä. Joo. Mikä biisi on parasta ruuankaa? Mitä mä sanoisin? Varmaan joku pienpanimo. Mä söin viimeksi Naurasissa Philip-pihviä ja mä join sen Hailuodon omaa laageria. Siitä mä dikkasin. No niin. Eli ei vaan laagerissa, sä sanot laageri mieluummin. Joo, laageri. Laageri menee alas kyllä aina. Hailuodon laageri oli vitu jees. Joo. Nice. Mut joo, siis totta kai jotkut peileilit toimii kanssa. Riippuu vähän mitä syö. Joo. Mun tuli kans vähän tämmönen mieleen, että niin jos sun pitäisi mennä jonnekin nyt niin kuin, siis vaikka kuukauden lomalle, niin minä sä menisit? Mikä olisi se niin kuin maa ja mesta? Vai olisiko se vaan niin kuin Lappiin tai jotain? Jos mä nyt saisin päättäminen, mä menisin lomalle. Niin ilman mitään budjettijuttuja tai tämmöisiä. Mikä mä menisin Thaimaaseen kohtaan saarelle. Joo, miksi sä menisit Thaimaaseen? Mä oon käynyt kerran siellä saarella on törkeä hyvä meininki, plus mulle jäi friendiksi sieltä vanha hotellityötekijä. Joo. Yksi jäbä, joka näytti paikkoja, minne ei pääse turistit. Plus siellä oli hemmetin hyvää ruokaa, hyvä meininki ja siellä oli kiva uimarantoa, minne mä haluan mennä uudestaan. Mä menin sinne uudestaan. Joo. Taikkumausteet on kyllä vitu jees. Kyllä. Joku antoi mulle sellaisen saatana, niin se on sellainen muovitönö. Ja sitten siellä oli vaan sellaisia kokkareita kaikkea. Ja sitten mä silleen, että no kokeillaan nyt rohkeana. Sitten mä itse ruokaa. Joo. Siis kohta on saada, sinne mä lähtisin uudestaan. Joo. Vittu pitää kyllä itsekin joskus vähän matkalla ja mennä taikkuun tai jotain. Jos jengi katsoo tätä ja miettii, minne mennä seuraavaksi matkalle, mä ehdotan ehdottomasti Thaimaaseen Kohtaosaari ja menkää Side Dining Beachille. Siellä on paras nuudelikeitto koko saarella. Meillä on tämä ikuisuusprojekti, että mun pitää rahaa Oskun Roomaan katsoa futista. Oi. Rooma olisi kova. Sinne 70 000 ihmisen keskellä sitä ei, ihan Suomessa ei ole samanlaista tapahtumaa. Mä en ymmärrä futiksesta mitään, mutta mä voisin mennä pelkästään ilman bissejä ja haistelemaan meininkiä. Se on vähän sä katot kumminkin. Se on vähän syy. Konsta, se on vähän se syy, minkä takia Osko olisi tulossa sinne. Ei sekään ymmärrä futiksesta mitään. Ei niinku mitään. Se voi lähteä sinne messiin, kun mennään vähän katsoa yöelämää. Mua ei kiinnosta vittu potkupallo ollenkaan. Niinku ihan sama kuka potkii mihin suuntaan. Parit pizzat ja pistet vedetty sen tahtiin enemmän. Mutta on se ihan kiva hengailla. Siis olkoon se nyt vaikka potkupalloa. Lätkästä Jaakko, kun se on potkupallo eikä jalkapallo. Mutta siis on se nyt ihan kiva sillä chiikailla vaan ja niinku hengailla. Kunhan ei mennä siihen, onko se football vai soccer. Niin joo, ei. Suomen pelit on aina pakko katsoa. Tärkeimmät matsit. Suomi-Ruotsi matsi on aina, mikä pitää chiikaa. Katsotko sä niinku NHL, jos sä katsot, vai onko se enemmän tää Suomi-jääkiekko? Älä kysy noin vaikeaa, en mä ymmärrä tollaisia juttuja. NHL on siis se jenkki vastine tälle niinku jääkiekolle. Siis Suomi-matsit, missä ne pelaa. Suomi-matsit mä tsiikaan, en mä tiedä NHL:stä enempää.
Joo, I don't know. Me tarvitaan vihakommentteja tyypeiltä, jotka oikeasti seuraa NHL ja sitä. Niin Tarvii olla korostetaan nyt vielä lisää NHL. Tarvii olla kato vahvoja mielipiteitä. NHL. Saadaan niinku... Joo. Yksi entinen kitaraopettaja saattoi kirjoitella NHL:stä jotain arvostelua 90-luvulla niin salanimellä, mutta Joo. tietää. Niin. Voi. Mikä on muuten eka juttu? Taas mä haluan palata tähän matkailuun, kun mun nyt tuli joku matkailukuume jostain syystä, niin kun haluan mennä vittu Japania ja kaikkialle. Niin sillä kun eka juttu, mitä sä teet, kun sä meet niin kuin lentokentästä ulos siihen maahan. Mikä on eka juttu, mitä sä teet? Muuta kuin taksien tietenkin. Yleensä haistelee ilmaa, koska jokaisessa maassa on aina omahajuinen ilma. Jotenkin se on muuten totta. Se, että sä tuut ulos lentokonemestasta, niin sitten siellä aina haisee sellainen, Thaimassa oli sellainen trooppinen haju, kun tuli Bangkokiin silloin. Se oli tosi jees mun mielestä. Ei mitään, sytytti röökin, joen Fantaan mansikkalimonadiin. Joo. Ei tuolla oikeasti, pakko sanoa vielä tähän väliin, että noissa lämpimissä maissa, siis totta kai siellä voi dokaa, mutta ei siellä voi dokaa, tiedätkö, silleen, että sä oot perse olalla joka päivä. Siellä on niin kuuma ja siellä on niin paljon aktiviteetteja, mitä sun pitää tehdä, niin ei siellä pysty dokaa. Se on ainoa kerta ja reissu, missä mä oon kuukauden dokaamassa. Jotain, mistä ei voi puhua. Ilma on kyllä hyvä, kun meikäläins kerran niin keskellä talvea niin Floridaan, mitä me oltiin joku 20 tuntia tehty matkaa, mä olin siis ihan skidi. Sitten kun astuu siihen Miamin lentokentään luulossa sille, hyi helvetti, mä tuun saunaan. Joo. Se on se fiilis. Se tuutettiin sitä keltaista taksia sieltä ja sitten yhtäkkiä silleen, mitä vittua täällä on näin lämmin. Että niin sä oot ollut just jossain videosta ja pakkasessa viimeksi ulkona, niin joo. Oh, se on kiva shokki. Tuosta ilmasta mieleen. Munkin eka juttu tyyli silloin skidinä, kun menin Sri Lankaan, niin se on just se niinku eka juttu, kun sä tuut sieltä ulos sieltä lentokentältä, niin se niinku pahtava semmoinen kosteus, trooppinen juttu vaan niinku iskee. Ja sitten alkaa se pahoinvointi saman tien. Mä aina oksennan, kun mä menen johonkin autoon tai jotain. Koska lähtee reissuun? Ei vitsi, se olisi kyllä kova. Pakko lähteä johonkin niinku... No taikku ei se maksa sinänsä vissiin paljon. Se maksaa ihan vitusti. Ja maksaa. Paljon viinaa tarvitaan, että saadaan mut lentokoneeseen. Mutta siis Japaniin mä haluaisin mennä ehdottomasti. Se on vitu hyvä punkskene esimerkiksi. Todellakin, mutta me ollaan sovittu, että Myllyn vitoslevy nauhoitetaan Espanjassa jossain villalla. Se on siis sovittu juttu jo. Oho, no niin. Joo, ja toi Myllyn vanha tuottaja Akseli lupasi tuottaa sen levyn ja meillä on ihan sopimus. Että me käydään nauhoittaa se jossain Espanjassa. Tuutte sitten käymään siellä meidän villalla. Joo. Menette semmoiseen, niin missä on tiiäks oliivia pihalla. Ei kun oma puoli ja loputtomasti viinaa. Olisiko me voidaan reilaa sinne Italiaan, syömään pizzaa, katsoa futista ja dokaa, sitten voidaan ottaa sieltä joku juna sinne Espanjaan. Joo. Ja hengailee vähän Myllyvillalla ja sitten takaisin Italiaan katsoa toinen matsi. Se on 2 viikon reissu. Se on 2 viikon reissu. En mä sano 2 kuukauden reissu. Ei, se on 2 viikkoa levyä purkissa ja me ollaan ryypätty itsemme ihan loppuun finaaliin. Kato, meidän reissu on 2 kuukautta. Käydään vähän Italiassa. 2 viikkoa ei kehtaa pidempään, tulee hulluksi. Varsinkin jos noita äijää kahden. Se on kyllä totta. Me ollaan tässäkin podissa, me voidaan mennä tuohon, mutta totta kai just tämä, että mitä sun bändikaverit tekee sut hulluksi, niin no joo, siis todellakin vittu. Siitä riittää varmaan seuraavaksi 8 tunniksi juttua, jos lähdetään siihen. Jos skipataan se. Okei, skip. Eikä kukaan sitä loukkaannut. Ei mikä bändi ei hajoa tämän podin jälkeen. Viimeksi kun meillä oli vieraita, niin se bändi, josta puhuttiin siinä podissa, niin se hajosi. Niin se hajosi. 2 viikkoa sen jälkeen. Niin ensin hirveä paskan puhuminen siinä podcastissa ja sitten yhtäkkiä se vaan niinku hajoaa sun silmien edessä. Ei kun se oli siis päätetty, että se bändi hajoaa. Okei. Oliko se silloin jo? En varmaan joudutaan leikkaa tää ulos, mutta ei mennä siihen enää. En mä muista. Mylly ei kyllä tuu hajoamaan, se on varma juttu. Me ollaan niin kovapäisiä kaikki. Me tuodaan tuo klippi ylös, kun te hajotaan. Ei me hajota. Ei, ette te hajoa. Mylly on ikuinen. Ja mitä vittu, me vaan puhuu ihan mitä vaan. Tiedätkö, totta kai menee lanttyyn, missä pitkään toisessa seurassa. Se on ihan joo, siis se on ihan fakta. Siis ihan silloin viime viikonloppuna, kun me nauhoitettiin sitä biisiä, mä menin himaan, mä olin mä oon hengännyt Mikon 2 päivää. Se oli ei oikeasti Mikko äijä. Olisiko milloin me hajotaan? Meidän on pakko joskus hajoa. Me voidaan tehdä se myös taktisesti, että sit jos tulee joskus nostetta, niin sitten me hajotaan tahallaan, että me voidaan tehdä comeback. Joo, silleen niin mahdollisimman paljon tabloidia otsikkoja. Ja mä luulen, että Mikolla oli vielä varmaan enemmän sellainen tunne mua kohta, kun pääsin. Mä olin vittu tuo 2 päivää konstakaan, se oli kyllä liikaa. Joo. No, mutta siis äänitys ja tämmöinen, siis on aika niinku tavallaan intiimiä työskentelyä ja sitten
pelkästään jossain kohtaa niin kuin alkaa vituttaa se, että toinen niin kuin hengittää väärin sun vieressä. Jep, ja hei muuten mä oon sinkku, mulle saa laittaa treffikutsuja. Mä oon vittu kyllästynyt Tinderiin, mulle saa laittaa treffikutsuja. Me voidaan shorttaa toi hetki, mutta se on niinku shorttina, että me markkinoidaan just tota niinku. Kyllä. Hyvä käytöksinen, osaan siivoa. Osa kokkaa. Ja osaan kokkaa. No, imurointi on siinä. Mutta sekin menee. Laita koodi. Laita koodi. Numero tulee tuohon niinku screenin alapuolelle sillain, että älkääkä soitelko pilapuheluita. Se vilkkuu sillain niinku. Joo. Onko muuten Mikkelillä jotain skeneä, niin kuin punk-skeneä tai mitä? On se jotain bändejä ja heavy-bändejä ja tommoista, mutta mä en oikeasti tiedä sen enempää. Silloin kun mä tein räppiä Mikkelissä, ei siellä ollut mitään. Mutta miten sä niinku löydät Mikkelistä bändikaverit, tai siis vissiin Myllykin te olette vähän eri puolilta? Siis kun ei sieltä löydä. Tähän kontekstiin, että Myllyhän on Mikkelistä vissiin alun perin. Siis on, joo. Tämä on sellainen konteksti kuuntelijoille, että ei ole sillä, että miksi nämä puhuu Mikkelistä. Mutta joo, siis kun ei siellä on ne omat piirit kaikilla, että ne tekee kimpasmusaa ja sitten ne tekee. Mä lähdin stadiin sen takia, että mä löydän bändikavereita. Meikä oli vähän se, että kun mäkin olin idässä joskus 16-vuotiaana, mä kysyin kaikki kaverit läpi, kuka haluaa tulla bändiin ja kuka ei halua kaikki. Mä haluan polttaa pilveä. Ja sitten niinku, tai silleen, myy mun kitarat ja polta pilveä. Kyllä. Itsekin tässä mulla oli kitara vuodepantissa, just hain sen. Mikä kitara? Ibanez, joo. Mut just kun sä laitat niinku, mä laitoin johonkin niinku muusikoiden nettiin niinku viestiin, sitten mulla tulee Espoosta koodiin, mä oon hyi helvetti, mä en ikinä lähde mikään Espooseen. Niin Mikkelissä on vähän toi sama homma, mutta se, että jos sä oot vähän erilainen, niin sit sua ei oteta vaan mukaan sen takia. Loppupeleissä mä lähdin. Sulla on siniset housut jalassa. Loppupeleissä mä lähdin Espooseen, mulla oli ehkä punaiset housut jalassa. Ja niillä oli kuulemma jonkun parempi vaihtoehto kitaristiksi, mutta mä vaan julistin, että mä tuun tähän bändiin ja sit mä vaan jäin siihen bändiin. Mutta mä niinku tavallaan yllätin itteni, että mä olin silleen, että mä en ikinä lähde Espooseen, mutta sitten mä totesin vaan, että idässä kaikki tekee joku gangsteräppiä tai polttaa pilveä tai molempia. Ja ketään ei kiinnosta niinku punkki. Ja sitten mä vaan lähdin niinku Espooseen ja sitten yhtäkkiä sieltä niinku, no myöhemmin löysin näkin äijät sitten Espoon skenen kautta, mutta hello. just jotenkin se, että onko Mikkeli se tekijä, että kun sä oot vähän kaukana kaikesta, stadissa on tietysti se parempi puoli, että sä oot niinku, sulla on kuitenkin tavallaan paljon aluetta lähellä, mihin sä pystyt kuitenkin matkustaa, vaikka sä olisit alaikäinen ja sulla ei autoa, mutta just jotenkin, onko siellä semmoinen fiilis, että sä oot niinku kaukana? No ei kyllä ole, että siitä pääsee junalla niin helposti. Meitsäkin tuli stadi, en jaksanut mennä kouluun aamulla ja oli perjantai. Silloin pystyi ostamaan junalipun sellaisesta koneesta, mikä oli pihalla. Sellainen vihreä kone. Joo, muistan nyt koneet silloin, kun se maksoi 8 € lippu. Maksoi 8 € lippu. Mä olin ysiluokan, mä tulin stadiin. Mä menin Moden luo tekee musaa. Huge L-frendi, Mode. Itse asiassa Huge L vanha rumpukonekin, jota oletko kattonut tuohon, mikä multa löytyy himassa. Ei kun niin, joo. Joo, mutta siis joo, siellä me tehtiin musaa. Mä menen aina ysiluokalla Modelle tekemään musaa. En mä jaksanut käydä koulussa. Mä oon aina halunnut tehdä musaa. Ei koulu kiinnosta mua, mä kiinnostaa musiikki. Mutta oikeasti, lapset käykää koulussa. Toi on kyllä aika mood. Mä muistan kans, niin kun oli koulussa, niin tuli aika paljon lintsattua ja tehtiin vaan vittu musaa. Ja välkkätunnit aina jossain saatana niin kuin musakomerossa hyvin täysin. Ja Line 6 Insane, tiiäks, kanava päällä. Ja niin Line 6 Insane oli paras. Mutta mä suosittelen käymään koulut, jos sä et halua, että susta tulee samanlainen kuin muusta. Oikeesti, ei ole hyvä. Käykää koulussa mieluummin. Riippuu kelle tämän sanoo, koska se voi olla tosi siisti asia sen silmissä. Niin, mutta ei se ole siisti. Kyllä sun pitää olla ammatti oikeesti. Mä kävin koulut, mutta mä silti haluan, että jengistä tulee niin kuin rahaa pitää saada. No niin, lapset. Mä en tiedä, katsoiko sitä lapset, mutta jo rahaa pitää saada, pitää mennä töihin. Lapset ja aikuisen mieliset. Kissat ja koirat ja hamsterit. Joko mentiin tähän menkää töihin meininkiin. Joo, nyt alkoi tämä menkää töihin meininkiin. Suihkun kautta. Suihkun kautta töihin. Puku päälle. Punkkarit sanoo. No niin, hei, stoppi tähän hommaan nyt. Se menee ihan lapasesti. Leikataan helvettiin tää. Tiedätkö, kun kerhossa kaikki käveli sellaista pientä mettäkinttupolkua, niin mä hyppäsin siitä kinttupolusta silloin pois ja lähdin kävelemään muualle. Mä en ole ikinä mennyt sinne, minne muut menee. Mä oon mennyt aina toiseen suuntaan. Niin tai eri paikkaan. Eikö se ihan vittu tylsää? Nimenomaan. Se on ihan vittu tylsää. Se on vituttavaa. Eiks niin? Joo, mutta mä oon pienestä asti ollut erilainen kuin muut. Joo, mä osaan samaistua tuohon. Jep.
Päästiin diippeihin. Me ollaan aina diipeissä, eikö? Joo, se on kyllä totta, että me aina puhutaan kaikesta tämmöistä. Toi muuten toimii, kun sä tykkäät kokkaa. Joo. Melkein sanoa jotain törkeitä, mutta ehkä mä en nyt saa. Typpaasta jonkun niinku, en mä tiedä, raskaan lihan ruoankaa. Toi toimii nimittäin helvetin hyvin. Tiedätkö minkä kaa tää toimii? No. Tässä on todella tämmönen maltainen, makea, niin kuin sanoit, maku. Mä joisin sellaisten revityn lihan Pulled pork. pulled pork takojen kanssa, missä on vähän salattia, jalapeno, tuoretta jalapenoa päällä ja jotain shiratsan sitä majoneesia. Tää sopisi sen kanssa. Pitää itsekin vähän fiilistellä, kun mä just korkkasin makuipa. Tää sopisi sen kanssa hyvin. Tai sitten VG-vaihtoehtona myös voisi sanoa, että katkaraputakoja. Tää on mun mielestä enemmän sellainen takobisse. Todella hyvä. Aika siistiä. Saa vähän uusia näkökulmia. Joo, siis kun mä itse vedän tätä yleensä jonkun niinku, just niinku hampparin, pizzan vastaavan, semmoista niinku raskasruokaa. Okei, mä en itse juurikaan lihaa syö, mutta niinku joku vegepihvi sinne väliin, niin mutta tää makuipa on aina se mun pelastus. Se niinku kruunaa ateriaan. Syöksä katkarapua? Totta kai. Eikö se oli? Joo. Kokeile moustetut isot katkaravut, sitten semmonen oikea takolätty, siihen salatti päälle, sitten tuoretta jalapenoa ja srirachaista majoneesia. Ei sitä kastiketta, vaan sitä majoneesia. Kuulostaa siisiltä, kun Tää toimisi senkaan myös hyvin. Meikä on aika paljon mennyt sillä, että niinku just fisujen kanssa ehkä vähän keveämpää ipaa. Vitun nälkä. Että on tavallaan aika niinku raskas ipa. Että sen takia niinku tavallaan, mutta en mä tiedä, kiinnostaa. Testa, mä suosittelen kyllä. Ja tyypataan ihmeessä. sitten ehkä joku, mä en noista kasvisruoista ymmärrä, mä oon joskus harjoitellut tekemään, mutta mä en osaa tehdä. Ehkä tää toimisi jonkun. Tässä on ehkä vähän jotakin Meksiko-vibe kuitenkin silleen, kun miettii. Tää toimisi ehkä jonkun tortilankaan, mihinkään soijarauhemaisten hommat ja tollaset. Mä ehkä vetäisin tätä sellaisessa Meksikoillassa tätä makua. Pistää korvan taakse. Joo. Ui vittu. Tässä on enemmän sellainen Meksiko. Kyllä tää rökittää sollit ja mollit ja D-duurit ja kaikki muutkin ipat ja sipat ja likat ja mitä näitä nyt on, koronat ja moronat ja mutta kyllä niin kuin natsaa. Mä en tiedä miksi tulee mieleen, mutta vittu pitaleipä. Niin. Ja sit sinne vähän tiedätkö taas selleri, Niin, vittu siis porkkanaa, sellainen joku falafel tai jotain. Mä haluaisin laittaa sellaisen sombreron päähän, kun mä juon tätä. Tyyppää tuota pilssiä, mä veikkaan, että se toimii vielä paremmin. Joo, mä kohta. Joo, kun mä yritetään niinku seuraavassa jaksossa. Siis tää on todella hyvä oikeesti. Testatkaa. Ja hei, jos te teette safkaa, mut voi kutsua myös safkalle. Silleen, että mä voin tulla myös kokkaa. Saa laittaa viestiä, vaikka kuvaa sit vaikka video. Konstalta safka ja olutvinkit. Tässä on aika hyvä paketti. Todellakin. Joo. Safkat ja olutvinkit. Ja muistakaa aina tehdä jälkiruuaksi valkovenäläistä. Joo. Hell fucking yeah. Mutta sorry broidit, mun kulli räjähtää ihan just, mun on pakko mennä kuselle. No käy vaan kusella. Homma jatkuu, kaljaa nassuu. On mulla vetskari kiinni. Kaikki, jotka on messissä, nostaa tassuu. Homma jatkuu, kaljaa nassuu. Kaikki, jotka on messissä, nostaa ilmaa tassuu. Homma jatkuu, kaljaa nassuu. Kaikki, jotka on messissä, nostaa tassuu. Joo, ja mun vatsa edelleen mahtuu. Kaikkea sattuu, jos se käytä hattua. Freestyle. No onko toi rap adlibi toimii, että mä vaan toistan jotain sanoja sieltä välillä? About joo. Mä oon kerran yrittänyt räppää englannin kielellä. Hyi helvetti. Se on vaikea. Se on muuten vaan jotenkin. Arvoskaa mitä? No? Tänään on kiva olla studiolla, muki ottaa, hunningolla. Tänään on kiva olla äijäkä studiolla. Täällä pitäisi myöskin sunkin olla. Joo, Konsta sekoittaa maku Previngin päällä pollaa. Täällä on kiva olla, joo. Joo, kaikki ukot, kaikki on kuutamolla, joten Konsta tulee mikki droppaa, joo. Ja mitä hittoa, kaikki haluu kuitenkin freestylea, K-main vetää maku Previngin. East Side, West Side, West Coast, ihan sama mitä se olikaan, mutta K-main heittää silti vaan kovinta. Joo, motherfucker.
Mun räppijuttu aina se, mä oon vaan siinä, yo motherfucker, yeah motherfucker, yo. Mun paras räppilaini on se, että me tultiin tänne heittää räppiä, ihan paskoja läppiä, mutta meillä kaikilla on päässä käppi, koska se on räppihattu. Ei vaan vetänyt ton livenä. Sä oot kuvannut sen. Tiedättekö te, mikä on aito räppihattu? Joo, mikä? Se NY-käppi. Se musta NY-käppi, missä ei ole tätä siellä taustalla, sitä sanotaan räppikattilaksi. Joo. Mulla on vaan Atomirotta räppihattu ja ananas räppihattu. Joo. Ai niin, itse asiassa me oltiin Taavinkaan uimahallissa. Snap back. Se toi sen uimahalli, kun mä annoin sille Taaville sen hatun sen laukkuun, minkä mä pelin sulta, että se häviä. Se toi se mulle uimahalliin eilen. Mun piti laittaa se päähän, mä unohdin se kokonaan. No hyvä, se on elossa. Se on elossa. Joo, mun piti laittaa se päähän, mitä mä kirjoitin siihen jotain, että... Konstapöllihatu. Se voi vittu konstapöllihatunkin päästä. Tai jotain. Jep. Varas. Ei vaan. Onks te käppejä? Ei oo. Ei, kaikkea tulee. Sitten jos teillä tulee joskus sitä hattua, niin muuta kanssa sitten varastaa, sun pitää kirjoittaa sen vastaan. Mä hoidan kyllä. Voi vittu, Ossikin veti hatun pois päästä. Ei, mutta kohta tulee mertsiä ja kaikkea. Me ollaan nyt oltu vähän vaiheessa. Meillä oli pitkä loma tuossa. Me oltiin koko joulukuun lomalla. Ja Merkka on kyllä jostain syystä haastava. Kun tekee kaikkea muutakin tässä samalla, niin sitten tyhmä hölmö muusikko. Otetaan hetki sille, kun mä menen Meksikoon. Mehikoon. Tai mitä se on, mikä se vitu biisi on? En mä tiedä. Mä ajattelen vaan Mehikoon, niin voidaanko puhua Red Deadistä? Kun se Mehikoon siellä tekee vähän vallankumousta. Siis anteeksi, mistä? Red Deadistä, videopeli. Red Dead Redemption. Se vallankumouksen Meksikossa siellä. Nimeltä. Maailman paras peli, pelaa se joskus. En mä pelaa pelejä. Ei ole aikaa sellaisen. Mä just sain Mikolle ylipuuttua sen, että se pelaa Red Dead 2. Jos mä ikin pelaan mitä peliä, se on CS. Tietokone. Joo. Se on CS. Counter-Strike. Silloin kun oli vielä putkinäytöt, noi tietokoneet, meillä oli CS, Sorsa. Me hakattiin mun broidin kanssa toisemme kuoliaksi melkein, että kumpi pääsee pelaamaan. Joo. Se oli eka se sota sieltä, että sä tietokoneen äärellä ja sit vasta pääsi oikein. Joo. Meillä oli joskus peruskoulukoneelle piratoitu tyyliin joku CS 1.6. Se on mun ainoa... CS-sauna, eikö se 1.6? Joo, CS-sauna, joo. Se on tyyliin mun ainoa touchi CS, mitä mä oon koskaan pelannut. Mutta mä hävisin sijaan, mä oon aina ollut first personista tosi huono. Mutta mä voisin maksaa mitä vaan, että mä pääsin pelaamaan vielä CS-saunaa. Joo, CS-sauna ja sit mä surfasin joskus paljon kanssa friendikaan joskus. Sit mä en semmonen kuin Christian Immonen, siellä shout out, surfsauna. Joo. Kato mua tollaan. Joo, mutta vittu CS on kyllä. Kamera heilahtaa, kun Osku sanoi, että älä kato mua noin. Joo. Älä kato mua silmiä, ei kun miten, toi Rennuri. Kato mua silmiä ja kerro mulle, mitä sä näet. Jos tuut vastaan puoli matkaa. Miten se menee, en mä tiedä. Onko te ikin piratoinut mitään jollekin koulun koneelle, jos silloin kun te olitte nuoria? Me piratoitiin joku Rein pelaamaan, että sä sait niitä vittu pelikoneet pyöritettyä siellä silleen 2 euron betillä ja se oli niinku kovin juttu. Mä en tiedä mikä vittu siinä oli. Me pelattiin niinku pelikoneita ja kaikki opettajat huusi meille siitä, että vittu rahapelejä saatana. Ei nää ole rahapelejä, nää on joku vittu piraatti downloadi jostain. Me tehtiin vaan mun friendikaan, nyt kun puhutaan Reikoneesta, mun friendi Jontukaan. Että meillä oli aina euron kolikot ja sit me juostiin vaan tuplapotille ja painettiin pikapeli. Ja sitten jos sattui voittoa tulee, sitten me otettiin alas, tehtiin uudestaan, käytiin kiertää kauppoja. Mä oon oppinut pelannut pelejä rauhassa, koska mä opettelin pelaa pelikoneet joskus 13-vuotiaana ja mä näytin 2 vuotta itteni vanhemmalta. Silloin oli vielä K15 pelikoneet. Kuka ei ikin kysynyt multa papereita. Sitten mun kaverit ain tunkemaan kolikoita, että voit sä pelaa mulle. Sitten mä sain rämpyttää niitä pelikoneet sille. Ai niin se oli K15 joskus. Joo, mutta se muuttui just siinä vuonna, kun mä oon täyttänyt. Se on muuttunut siinä vuonna, kun mä oon täyttänyt 15. Kun mä oon syntynyt elokuussa, niin tyyli heinäkuussa 2011 kaikki pelikoneet muuttu K18. Eli mun vuonna syntyneet on saanut pelaa niitä just tyyli, tai siis alkuvuodesta syntyneet on saanut pelaa. Mutta sitten ne muuttui tyyli heinäkuussa, muuttui kaikki K18 ja mä en ole ikinä saanut, tai siis ennen kuin oli 18, niin saanut laillisesti pelaa. Vittu vanha olo kyllä. Jep, mutta siis tuplapotissa oli se pointti, kun se oli ihan reunimainen kone.
Niin se oli helppo mennä. Ja sitten kun tuli häätää, sä ehdit painaa sitä pikapelinappia aina. Niin se oli se mulla oli mun luokalla semmoinen kaveri, joka teki aikanaan YouTube-videoita, älkää ikinä ettekö sitä tyyppiä YouTubesta. Se niinku ryömi johonkin sivaan sinne, että kassa ei näkisi sitä. Ja sitten meni siihen pelasi tuplapottiin. Ja se kuvasi videoita. Tossa on nähty jo vaivaa. Siis oikein se voitti joskus tyyli joku 50 tekee. Ja se oli Special niin, Agent. siis se ihan vitusti niitä näyttökertoja. Kun saisi bändille niin paljon näyttökertoja, vittu mä oon kateellinen. Joo. Mut siis se oli oikeasti hauskaa. Siis euron kolikko vaan nopea sisään. Ja himmeen rämpytys. Ja sit, sulla ei oo ikää. Tulee saman tien. Siis ne oli kuin haukkoja. Mikkelissä varsinkin kaupassa. Ne oli kuin haukat. Ne huomasi heti, jos alaikäinen pelasi konetta. Joo, voit ottalta. Joo, sä et yhden pyöräytyksen pelaa, ja sun pitää voittaa sillä. Nykyään ei edes voi tehdä mitään tollasta. Niin. Sun pitää kirjautua 3 kertaa sisään, että sä pääset pelaa ekaan. Mulla ei ole tunnuksia siihen. Tavallaan ihan hyvä, koska muuten pelaisi varmaan turhaakin. Mä oon pelannut viimeksi pelikonetta joskus 5 vuotta sitten baarissa varmaan. Mä hävisin joskus viime vuonna 100 euroa. Mun viimeisen 100 euron baarissa pelikoneeseen. Mä lähdin saman tien menee sieltä ja mua vitutti, niin mä saaksin sen mun veikkauskortin. Saaksilla niin pieni osa, kun sen saa. Se oli kyllä. Mut Konsta MP, pelikoneet vai Blackjack? Ootko koskaan vetänyt Blackjackit hyvin? Pelikoneet. Sori, mä oon eri mieltä. Blackjack aina. Mä en oo taas sellainen korttipelityyppi. Mulla ei riitä keskittyminen eikä pää siihen. Tämä menee pahasti siihen suuntaan, että meillä on kohta joku vittu pelikone-sponsori. Joo, muistaa se meidän oikea sponsori, puhutaan nyt sitä oluesta. Mut siis meillä oli Jessen kanssa silleen joskus, että me vedettiin etäkänneen Discordin kautta ja sitten oltiin silleen, että okei, että arvaa mitä mulla on nyt kädessä, niin saat vaikka kaljalaatikon. Jesse oli mulle silleen, että no, jos nyt arvaat mitä mulla on kädessä, niin saat kontin bisse. Sitten mä olin silleen, että sulla on varmaan joku suolamylly tai jotain. Se on sun oikein. Ja lunasti kuitenkin vie sen bissen. Miksi mä odotin, että tästä tulee se, että se on muna? Ei, vaan siis sillä oli suolamylly kädessä. Joo. Joo, mutta helpot bisset. Joo. Eli neuvo myös, että ikinä välimatkakaan ei ole sun ja sun parhaalle friendille este, jos sä haluat pitää hauskaa. Niinpä. Silti mä en jaksa koskaan tulla tänne asti, kun tänne on pitkä matka. Ei ole pelikone täällä niin. Ei. Oma pelikone. Tiedättekö te, missä on pelikone? Mökkitie Recordsissa, siellä on vanha tuplapotti ja siellä on vanha pikapokeri. Ei, mutta siellä on vanha pikapokeri. Hommaat sä meet sinne Ineen? Mutta se on semmoinen studio, että mä voisin kuvitella, että niinku, se on just se paikka, missä kuuluukin olla. Niin, nimenomaan. Meneekö siihen, että bändi äänittää Arttu Viskari tykittää tuplapottiin, se vittu mitä paskaa? Äijän pitää soittaa Arttu Viskari, hei voiko mä tulla pelaa pikapokeriin sinne? Hei paja, ihan mekit. Sit kun sä oot hävinnyt rahat. Kultajaskaa siellä. Sit kun sä oot hävinnyt rahat. Kultajaska oli ihan kamala peli, älkää ikinä pelatko. Hei, sit kun sä oot hävinnyt rahat, sä voit kysyä siltä vaan, tässäkö tää oli? Tässäkö tää oli? Joo. Menee villiksi. Joo, nyt menee villiksi. Mennäänkö vielä villimmäksi? Tiedätkö muuten minkä aika voisi olla? Smoke. Vittu, sä oot kyllä hassu mies. Kuule, ohjelman numero. All right, no niin. Pidetään sitten tämmönen hauska juttu Konstalle. Mä kysyn sulta kysymyksiä. Okei, tulla vaan. Sä vastaat niihin jommankumman vaihtoehdoista. Älä sano mitään väliltä. Ja tässä on ihan vitun kiire. Joo. Salamakysymykset. Joo. Jep. Eli vastaa jompikumman vaihtoehdosta, ei mitään siltä väliltä. Jos perustelet niin hyvin lyhyesti, mutta ei saa kieltäytyä. Joo. Ok. Ready. Jees, ensimmäinen kysymys klassinen. Kissa vai koira? Koira. Bisse vai viina? Bisse. Itästadi vai Espoo? Itästadi. Nice. Ja katsojille tiedoksi puhutaan nyt niinku bändien nimistä, eli Huora vai nyrkkitappelu? Nyrkkitappelu. Bursa vai pizza? Pizza. Luuse vai Rocks? Rocks. Blink vai Green Day?
Green Day. Ota, mä melkein osaan lukea itteni. Fat Mike vai Tim Armstrong? Fat fucking Mike. Ja Atomirotta vai Mohous? Atomirotta. Hesa vai Stadi? Stadi. Nice. Niin, Stadi on mun hima taas. Stadi on mun hima taas. Siinä oli kysymykset tältä päivältä. Flash questions. Tuo oli hyvä. Siinä on sellainen yllätys. Kostalta ainakin tuli nopeat vastaukset. Vaikeinta oli sanoa Tim Armstrong tai Fat Mike, koska Tim Armstrong on tuottanut niin vitu monta hyvää levyä oikeasti muille myös kuin Rancidille. Ja sillä on myös vähän semmoista rap-painotteista. Niinpä, jep. Ja mä tykkään niistä Tim Armstrongin ska-biiseistä. Varsinkin Tim Armstrong Interaction. Se on yksi sen parhaampi biisejä. Mut sit taas Fat Mike, silloin vaan se meininki on niin semmoista, mistä mä dikkaan ja mitä mä haluan itse olla. Joo, mäkin olisin varmaan sanonut Fat Mike vaan. Ja sit toi Blinkki ja Green Day, niin oikein vittu tahalla teitte ton mulle. Joo. Piti olla vähän silleen, mä haluan liian dippejä juttuja ottaa tähän, mutta piti olla vähän silleen, että sä kiusaa. Mutta pitää vähän tiissä. Jos mä saan sanoa, miksi mä valitsin Green Dayn, on se, että mun mielestä Bill Joy Armstrong on vaan tyylikkäämpi kitaristi kuin Tom DeLonge, mun mielestä. Vaikka Blinkki on yksi mun lempibändejä. Ja Tom DeLonge ei edes ole sen bändin niin kokoaikainen kitaristi, joten... Ei olekaan, nimenomaan, mutta mun mielestä Green Day, Billy ja Joy on mun mielestä tyylikkäämpi. Totta. Mäkin olisin varmaan joutunut sanoa Green Day ihan vaan sen takia, koska mun historia alkoi kans niinku Green Dayllä, vaikka mä enemmän kuuntelen nykyään Blinkkiä. Mä oon eri mieltä tästä. Mun historia alkoi myös Green Dayllä. Mä olin siis 2010 Kyläsaaresta tsiikaa Green Daytä. Ja mä oon silleen, ui vittu, tää on siistein bändi. Mä kaivan nyt muuta kitara uudestaan käteen. Mä olin siis ollut monta vuotta soittamatta. Mutta ei mun on pakko valita Blinkki, koska en mä tiedä, se on jotenkin muu vaikuttanut aina. Keikkabussi vai Paku? Keikkabussi. No niin, totta kai. Meillä oli ekalla bändillä työt Freddyllä. Meillähän oli oikeasti Paku. Okay. Se oli tosi nice, kun me oltiin niinku trio. Eli me kaikki äijät ottiin siihen etupenkille. Joo. Ja sitten meidän kammat mahtui iisisti sinne taakse. Se oli tosi tavallaan mukava. Joskus Oskukin oli siellä. Roadaxin kannalta se oli jotenkin tosi kiva, mutta se Paku oli vaan niin pain in the ass, terveesti Joonakselle, että mitä se oli, niinku puolet vuodesta se oli niinku leimalla ja puolet vuodesta se odotti sitä leimaa. Että niinku Joo. Sen jälkeen on menty henkilöautoilla. Kyllä mä jossain kohtaa vielä hoidan myllylle jonkun isomman auton, koska se on vitusta kivempaa, että koko bändi mahtuu samaan autoon ja siellä on kiva olla ja pääsee yhdessä liikkumaan. Me ollaan vaan jotenkin luotettu tähän Topin Mazda-meininkiin, että silloin se Mazda, johon menee peräkärry tarvittaessa, niin... Jep, mutta se näyttää siltä, että se menisi tekemään muuttoa. No se on kyllä ihan totta. Me muutetaan taas! Mutta se oli yllättävän... Minä kaipaan vanhaan kotiin takaisin. Siellä ikkunasta katsoin piilipuuta. Se oli yllättävän kiva vetää, niin kuin me oltiin Tourilla, siis ruotsalainen bändi tuli meidän kanssa. Okei. Ja sitten mentiin Glass Vibin kanssa Lappeenrantaan Tampereelle. Mä en ollut ikinä ajanut ton niin kuin peräkärryn kanssa. Kyllä. Sitten niin kuin Topi ilmoittaa mulle silleen, että okei, he saat muuten rundin kuski. Mä oon silleen, no kiva. No okei, mä oon sit ajokunnassa perjantai-aamuna, kun pitää ajaa Lappeenrantaa. Ei siinä mitään. Mä en ole ikinä ajanut peräkärryn kanssa. Mä oon silleen, että okei, mä osaan ajaa takaa eteenpäin, mutta mitä vitussa takaa ajetaan taaksepäin? No onneksi Oskulla iski hirveä paskahätä siinä Porvoon kohdalla, niin sitten me päästiin ajaa johonkin parkkipaikalle ja ai näin tää toimii. Paskoit sä puskaa? Ei, kun siis... Ei, kyllä se meni siis Shellin parkkipaikalla. En myönnä mitään. Siis me oltiin... Mutta näin mä opin ajaa siis siitä pakunkaan, ei kun siis kärrynkaan, koska mulla ei ollut mitään niin kärryä, miten se toimii, mutta yllättävän kivasti se niin sit loppujen lopuksi toimi sirkuksen. Paitsi meiltä meni se kärryn toinen rengaspaskaksi, niin mistä meni, on muuten joo. YouTubessa joku hirveä making of video. Kyllä, siis me ollaan Lahdessa vaihtamassa sitä rengasta. Siellä Topi taas tekee ja puuhastelee siis, ja katsoo, oi vittu, kun ei näistä ole mitään hyötyä näistä muista bändiä. Siis maailmassa olisi asiat siinä vaiheessa tosi huonosti, jos Topi ei olisi töissä. Niin se on kyllä totta. Saanko mä kertoa ihan vittu hauska jutun? Joo, kerro vaan, mulla ei mene parempaa sanottavaa. Siis mä tein ennen sellaisia DJ-hommia yhdelle artistille ja me oltiin ihan vittun skutsissa keikalla. Sitten oli hirveä krapula, mä olin syönyt jotain
mitä mä olin aiemmin ostanut jonkun sellaisen pikasnäkin, joku leipä tai joku tommonen se oli. Joo. Mä alkoi niinku rupluttaa maha ihan saakelisti ja sitten me oltiin sellaisella välillä, missä ei ollut ABCtä eikä mitään. Ja oikeesti mä olin silleen, että nyt vittu tulee paskahousu. Nyt mä niinku päästän paskat housu tähän autoon. Sitten oltiin silleen, että katsottiin jostain netistä, että onko tässä mitään. Sitten oltiin silleen, että ei vitsi, että tuossa kilometrin päässä on joku niinku pienen kylän, tiedätkö, semmonen ihan pieni kyläkauppa. Menin silleen tälleen jo, että ai, onko teillä vessaa, että nyt on pakko päästä vessaan. Sitten se kyläkauppa pitää silleen vaan, joo, että tuossa takahuoneessa, mene sinne, niin Herra Jumala oikeesti. Se oli niinku pelastus ja painajainen samaan aikaan. Hitto, se oli varmaan niinku noloin hetki ikinä. Ja siis, mut joo, siis se oli ihan kauhea. Siis, meikä ei niinku oikeesti, toi on varmaan kauhean reissu, mitä mä oon ikinä niinku kokenut. Ja mä ajattelin, että se oli hyvä juttu, että mä sain niinku hirveän bändidraaman aiheutettua sillä, että mulla oli vaan 6 hätä. Joo, mutta siis Broidin mä sanoin, että toi oli niinku niin, pien kyläkauppa ja sellainen pieni vessa. Siis mä en edes mahtunut, mun piti puoliksi. Joo. Olen siis lyönyt Mazdan oven vähän liian kovaa kiinni, kun mulla oli hirveä kusihätä ja olin vähän ärtynyt, että ei voitu pysähtyä aiemmin. Sun pitää Kusitauko maksoi 70 €, mutta mulla olisi Mazdan osa vielä tallella. Se on mulla tallella. Se on vittu mun Mazdan osa. Maksoitte sen 70 €? Maksoin totta kai, koska mä rikoin Mazdan. Niin, mä maksoin reilusti 70 €, mutta mä myös pidin Mazdan osa, koska se on mun Mazdan osa. Oli kallis kusitauko, mutta ei siinä mitään. Mutta hitto kun mä muistan yhtään, missä se kyläkauppa oli, mä en muista yhtään, missä päin se oli. Mutta joo, mutta tollanen tapahtui joskus. Se oli jossain Oulun ja tuolla suunnalla. Ei ole sentään sellainen, kun joskus Friendillä kävi sillä, että just eikö pääsi Huoltsikkaan hirveä paska hätä. Ja sitten yritti avaa sen vessan ove, se oli lukossa. Ja sitten se oli silleen, että se oli tässä ja pasko housuun. Oikeesti? Joo. Ja sitten oli kävellyt sinne autoon tai jotain. Ja sellainen niin kuin, muuten paskojen housuun. Ei helvetti. Kauheeta. Hei, mutta punk haisee. Täällä haisee punk. Onko se nyt paska? Eiliseistä kiekoista sekaisin vatsaa. En mä tiedä. Pitäisikö meidän pikkuhiljaa vähän niin kuin rabbit out ja... En mä tiedä. Eikö tää ollut tässä? Kiitos kaikille katsojille. My name is Comain and Constancy. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Kuunnelkaa myllyä, kuunnelkaa radioaktiivista pineapplea. Ennen kuin ananas menee lihamyllyn sisään. Kiitos, että seuraavassa jaksossa nähdään, keksitään jotain vielä deepimpää storya sinne. Ei muuta kuin bye. Muistakaa lapset, käykää koulussa ja aikuiset, ryypätkää perkeleesti. Joo. Tää oli Pineapple Cast. Out.